Kuka lohduttaisi nyytiä? Suomenkielinen teksti Kirsi Kunnas, kertoja Reijo Karvonen. Olipa kerran pikku nyyti, nyytiäinen. Hän ihan yksin asui taloaan. Ja talo oli myöskin yksinäinen. Siis kaksin kerroin yksin peloissaan. Hän sytytteli yöllä lampujaan. Ja ryömi peiton alle vinkumaan. Kun kuului he muuleitten tiellä, ja mörkö huusi pitkään pimeässä siellä. Ja kaikki alla lamput syttyvät, ja ovet lukitaan, kun kaikki mönkiäiset lohduttavat toisiaan. Vaan kuka lohduttaisi myytiä, vaikka tällä näin? On yöllä kamalakin kamalampi, päivällä toisinpäin. kaiken peitti. Ja valo vielä nukkui hämärässä. Hän huolestuneen katseen ulos heitti. Ja tuumi, että selvittiin hän tässä. Hattuni mä kyllä ennen syön, kuin mietän täällä seuraavankin yön. Hän usvan turpin pakeni ja katos kokonaan. Ja opet auki jätti hän ja kurkut Ja jälkeenpäin hän harmitteli omaa tyhjyyttään. Kun sateen sekä tuulen päästi talon pesimään. Vaan kuka lohduttaisi ja kertois, että uusi ja onne. Ja nyt kulki vain ja kulki maailmalla. Ei nähnyt missään tutun tuttua. Ja vaikka kansa oli paljon kaikkialla, ei nyyti aloittamaan päässyt juttua. Sanoma sanoman ei kyennyt Kas eipä hei Nyt juteltaisko hiukan vaiko ei Siis neljä viljaa ajoi vihellellen ohi siitä Kun homsuja on kahdeksan ei yhdet palut heille riitä Ja nymmeli to sitoo seppelettä kaulalleen Vaan nyt juoksi Silloin oli hiljaa yksikseen. Nyt kuka lohduttaisi myytiä ja sanois vaikka näin, jää ilman ystäviä se, ken kääntää selän muihin päin. Kalaukku painoi, nousi kuuma hiki ja ahtaat kengät hiersi kantapään. Kun illan pitkät varjot saapui vihdoin liki, ei ollut varpaistakaan enää mihinkään. On laukku sentään hyvä, eipä uskoiska. on meren takatoi, Kun muikkunen se kesän poukamassa musi soi. Ja laukkua ei muikkusella ollut eikä koskaan tule olemaan. Ja kenkiä ei viheriä niity poika tunne ollenkaan. Siis kuka lohduttaisi nyytiä? On laulun mahti, suurempi kuin laukun, sitä askeleelle tahti. Ja nyyti kulki uuvuksissa länttä kohti. Hän yksin oli, yksin, yksin niin. Kas! Emuleitten puisto valaistuma hohti ja raketteja siellä ammuttiin. kaikkiaan sai Nyyti lasketuksi ja heidän ilmapallojaan. Ja iso Hemuli söi ison pannukakun hilloineen, vaan Nyyti oli taaskin ihan yksikseen. Siis kuka lohduttaisi Nyytiä ja sanoisi Ei kukaan sinua huomaa ellet itse mene mukaan. Niin myytin lähti siitä meren rantaan. Ja löysin näkin kengän suuren valkean. Hän astui varovasti hienoon santaan. Ja tuumi löysin ihmeellisen maailman. Ja hattuunsa hän kauniit kivet keräsi. Ja meri yö heräsi. Ja kauaksi on jäänyt emuleitten raskas tömistys. Ja kadonnut on mörön kauhistava mörköys. Siis nyt riisui kenkänsä ja huokasi, ohoi, on kaikki hyvin, miksi iloinen en olla voi. Vaan kuka lohduttaisi myytiä ja sanois yksinään, ei kukaan nauti edes näkin kengästään. musta meren, mustaa aavaa pitkin. Niin yksinäinen pullo ui ja ui. Ja lippui rantaan, kuten arvasitkin. Ja pulloposti posti pulloks, paljastui. Sen kirje oli nyt suruinen ja vesi oli tuhrannutkin sen. Vaan nyyti tavasi ja luki, selvän sain, ja auttoi siinä kirkas kuutamokin kai. Niin kauheasti pelkään, Mörön mörinää, kun hämärässä olen, ihan ilman ystävää. Siis lohdutathan minua, jos olet kilti peikko. On pimeää ja olen pieni, tuittunen ja heikko. Se kirje oli nyytin ensimmäinen. Hän kätki sen siis taskun sopukkaan. Ja koska Tuittu oli myöskin yksinäinen, ja sitä paitsi tyttö sekä peloissaan. Kas nyyti tuli rohkeaksi niin, kuun alla uija vaipui haaveisiin. Ja sitten laukun tyhjensi, sen teki veneekseen, ja kengät jäivät rannalle ja hattu kivineen, kun maininkien viemänä hän lähti seikkailuun. Ja kesäyö on kaunis yö, kun yö on heinäkuun, kun joku jotakuta kohta lohdutella saa, ja kaikki muuttuu uudeksi, kun seikkailukin odottaa. Ja aamun taivas oli pilvinen ja harmaa. Kun valat suihkuttivat ilokseen. Ja hemulikin pulikaitsi. ihan varmaa on, brrr, että vesi kylmää on. Brrr. Se huusi varpailleen. Ja nyyti tervehti ja sanoi, Jostain päin me varmaan tapasimme äskettäin. Kas sinä siinä vilkutteli venestään. Ja homsut soutelivat, myyti laski yhdeksään. Ja viides homsut tervehti ja nyyti huusi. Hei, mua kukaan Ennen huomannutkaan ei. Niin mielelläni seurassanne viivähtäisiin. vaan kuka lohduttaisi tuittua, jos tänne jäisi. kiiltivät vuoret takaa horisontin. Nuo villit asuin sijat mörköjen. 19 homsun ja yhden rommin, Kun nyytin näki kalastavan lallellen. hän virkkoi. Soka anteeksi, jos muuan matkamies nyt kysyy. Onko tuittu ollut täällä Yes. On, lauloi Rontti. hiukset valloillaan, hän karkas eilen kotoaan ja oli suunniltaan. Vaan minne juoksi, missä on hän, sitä tiedä en. Sen mörkö tietäköön, kai tietääkin, niin arvelen. Vaan kuka lohduttelee tuittua, en tiedä ollenkaan, kun olen lomalla ja kalastelen vaan. Kun vähitellen illan hämärässä nuo karvamönkiäiset esiin käy ja kihisevät kiilusilmin, pimeässä. Ei mistä totisesti muuta näy. Niin yksinäinen nyyti parka pieni peikko. Kai koitti olla suuri, eikä yhtään heikko. Kun sitten vuorten takaa kuuluu mörön mörinää, niin nyyti heti ensimmäiseen koloon lymyää. Ja ryömii sieltä äkäisenä jalkaa polkien. En melkein yhtään pelkää nyt, kun olen kiukkuinen. Mun täytyy lohdutella tuittua. En saa nyt olla arka. Hän pelkää vielä enemmän se pikku tuittuparkka. On tieno äkkiä niin hiljainen ja musta. Ja mörkö niin kuin vuori tuijottaa jäinen maa on täynnä kammotusta, kun kuustakin pois värit putoaa. Ja nyyti sanoi, Helppoa ei tule olemaan. Tuo mörkö on niin kamala, etten muutkaan. Sotakanssi, rohkeutta toi. Ja sitten hampaat mörön häntään, jotta kipunoi. Ja mörkö ällisti ja juoksi pakoon yksi, kaksi. Siis tuittu kyynelien läpinäki nyytin voittajaksi. ei pienen tuitun peloittelu ole vaikeaa. Ja lohduttelu, arvaathan, on vielä helpompaa. Noin vaipi katsoivat he toisiaansa. Nyti tuittu kuutamossa kuu. Ei ihme vaikka nyt saa Kävikin heikoksi ja mykistynyt suu. Pujosti sanoi vain, kirje vois kai kaiken selvittää. Ja meni pois tahtoi kirjoittaa näkikengästään ja hemulista. Ja kuinka yksinään hän oli ajatuksistaan ja pelostaan. Hän yritti ja yritti, ei päässyt alkuunkaan. Ja tuittu ruusut sai ja kirjeen luki ja nimenkin hän tarkkaan tavasi. Ah, posken punaruusut häntä puki ja nyytille hän sylin avasi ja kuiskas. Unohda jo mennyt kamaluus, on edessämme kaikki kauneus ja ihanus, on meri, jota nähnyt enää milloinkaan, ja kauniit näkin kengät, joita poimitaan. heti matkaan viljaanan myötä. Ja kaikki homsut hurrasivat heille pitkin yötä. Nyt juhlat valot valaisevat meren musta selkää. Nyt tohdutamme toisiamme, emme koskaan enää pelkää. Nyt nyt juhlat palot valaisevan meren mustaa selkään. Nyt tohutaan me toisia, me emme koskaan enää pelkää. Nyt juhlat palot valaisevan meren mustaa selkään. Nyt on me toisia, me emme koskaan enää pelkää.